sulle armain, tää kirje saapuu mailta Karjalan. Saatokseni niin kuin varkain, sun luokses rientää taivaan rantahan. Vaik tyykkein jyske täällä soittaa, ja hurme punahanget valkeaa. Näen aina katseen silmiesi, kaarenpuna huuliesi, terveiseni mailta Karjalan. No niin. Tervetuloa jalkaväkirykmentti 34. toisen pataljoonan 6. komppanian lohkolle. Minä oon Arne Edvard Juutilainen, eli Marokon kauhu, tai niin kuin nämä mulikat sanoo, pappa. Niin kuin näkyy, meillä on tässä pikkusen hiljaisempaa tänään ollut. Ei ole sotatoimia juuri minkäänlaisia. Ootellaan muutamia täydennysmiehiä. Ajattelin näille mulikoille järjestää vähän toimintaa, niin lähdetään tavarahakureissulle. Konekivääreitä, pikakivääreitä, kaikkea törkyä mitä saadaan vaan irti. Hei! Linnunpoika, tulehan tänne. Käyhän kahtelemassa mitä törkyä se ryssä on tuonne rajalle tuon. Ei jos simunaa näkyy, niin käsket teltalle. Ois vähän asiaa. Päätä matalalla. Vedetään, herra kapteeni. Molotov vei meitä vastaan. Armeijan toivoittamattoman, mutta sitten kovat koki vastaan tuli Kollajoki, jonka jää ei Eevonoita tunnu kantavan. Tilaa! Päästetään osmaa! Ot brava! Nova koordinaat. Nyt tullaan pojat etulinjaan ja pitäkää Varanen ja Ryssä on tuolla kumppareen takana. Se sieltä muistuttaa olemassaolostaan aina. Silloin tällöin tiikkailee jonnekin pääsy tulemaan. Ei niitä niitä vaaraa. Smirna! Stalinu! Kyllä, joka päivä melkein vaan, niin joku aina poistuu porukasta, että sillä lailla ei oo hyvä. No niin, ottakaapa seinä, niin minä ilmoitan teidät tuonne meidän päällikölle. Op! Ja jalat pöytää! Herra kapteeni, ONT-komppanian täydennysmiehiä. No nytkö ne tuli? Joo, mutta ei tullut kuin 2. Sotaville lähettämät 2 miestä vaan. No eipä tästä nyt kyllä. No, pakkohan se on tyytyä 2. Mistä päin? Pieksämäeltä. Rintamakokemusta? Pelasinko? Ei minkäänlaista. No, eiköhän me kuitenkin oteta tavarahakureissulle pojat mukaan. Eihän sitä kokemusta tuu, jos ei käyvä siellä. Opetettahan poikia sotiin. Kyllä. Ottaako Vänrikki tässä miehen? Kyllä on mukaan ja... No! Herra kapteeni! Tää! No tyki on jumakalti tuo. Että koordinaat. Satovi! Sarjatat. Satovi! Hei! Siellä lähdet linnunpojan mukaan miemään kesken. No, sinä lähde minun perässä ja minä neuvon ja tule vaan mukana ja paina allasi. Vauhtia! Ampumahalkoon! Eikä nostella pian! Noniin! Onko valmista? Ja ei muuta kuin hyökkäykseen!
vauhtia. Ja konepistolimies suojaamaan. Onko tykkimiehiä kummassa? Ei oo tykkimiehiä. Ei oo tykkimiehiä. No ei muuta kuin putken läpi tähätään. Lähtää! Herätty! Vielä. Ei osunut. Vielä huutelee. Vielä. Eikö ladata? Ladataan. Vielä molokottaa. Oho, ladattu! Ja tuulta! Ei kuulu enää mitään. Mannia! Meidän voitto! Tule syömään! Selavaakin löytyy muutama sentti. Se oli sellaista tykinryöstöä. 70 vuotta sitten. Ihan täyttä todellisuutta, mutta ei lingotulla tieuralla. Silloin veettiin tykkiä hangessa. Ja Marokon kauhulla oli sellainen spesialiteetti, jos voi näin sanoa, että lähdettiin tavarahakureissuille, kun ei ollut Suomen asevoimilla tarjota aseita riittävästi, niin niitä haettiin sitten vanjoilta. Ja kyllä sieltä saatiinkin. 3 tykkiä haki ainakin ja konekivääriä lukuisia. Tääkin on muun muassa sotasailistykki. Venäläinen. Venäläinen, niin. Se on sieltä vallattu ja putkitettu Tampereella uudelleen ja meidän sopiville panoksille. Ja hätistelty takaisin päääjiin. Kotikonkujen hienoita tervehtien hämälaulumme kaikuukoon. Yli peltojen, vetten ja tunturien aina hongosta Petsamoon. Sama kaiku on askelten, kyllä vaistomme tunteesen. Kuinka kumpujen kätköstä mullastamaan isät katsovat poikiaan. Sama kaiku on askelten, kyllä vaistomme tunteesen. Kuinka kumpujen kätköstä mullastamaan isät katsovat poikiaan.